qua. Vieni qua, lui è qua. Via, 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 via. Aia, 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 aia. Uikka pois sieltä. Mä laitan sitä päätä. Sinä kättä. Toinen käsi pois. Toinen käsi pois. Noin. Helppo liike. Sitten tehdään. Käännä se. Pesä, pesä, pesä. Hyvä. No joo, kautta pois. Pesä, mua kään pesä. Aja, aja, aja. Suomessa ajan vaan. Kyynärvarrella siitä kaulasta, vasemmalla kädellä.
Ase kauhe! Luokas käsi siihen! Tämä oli eläisnäkö! Työstät sen pää pois sieltä, pää pois sieltä kovas. Voi! Ei jäkki! Nyt on soittia! Kainolopointti! Älä oikeasti! Nyt on hyvä! Kädet ylös Tuomas! Thank you.